No niin, tervetuloa. Se on H1 puolivuosikatsaus. Ja kuten edellisilläkin kerroilla, meillä on täällä tuttuja naamoja ja meillä on täällä myös uusia naamoja. Mä oon Henri Lehto ja mä vastaan sijoittajasuhteista ja pyöritän jumppaa tässä, tätä esitysjumppaa tässä. Ja meillä on tänään puhujia ja kysymyksiin vastaajia ja käydään esittelyrundi läpi. Ehkä aloitetaan sen virkaiältään vanhimmasta eli Harrista. Kiitos Henkka. Moi. Mukava nähdä kaikkia pitkästä aikaa ja tervetuloa mun puolesta mukaan. Ollaan varmasti monelle jo tuttuja. Moro, Teemu Tiilikainen. Olin talousjohtajana tuohon elokuun alkuun asti, kunnes saatiin uusi vastaava talo ja tällä hetkellä vedään siis meidän Suomen liiketoimintaa uudessa roolissa. Ja huomenta mun puolelta, eli on Saara Ukkonen. Olen ollut 2 viikkoa Vitterin talousjohtajana, käyn läpi tuloksen ja taseen. Ja meillä on Teemu tosiaan mukana, vastataan yhdessä mahdollisiin kysymyksiin. Kiva nähdä kaikkia. Joo, ja kysymyksiä saa esittää tuolla chat-toiminnolla ja me pyritään vastaamaan sitten siellä kaikkiin niin kuin asiallisiin kysymyksiin ja siellä sitten Harri jo ensimmäisenä käykin moikkailemassa chatissa. Mutta lähdetäänkö tuohon presentaatiopuoleen? Otatko Harri kopin tästä? No niin. Eli aamulla julkaistiin puolivuosikatsaus. Ehkä sieltä ensimmäinen nosto on se, että liikevaihto kasvoi 36% vertailukaudesta. Ja sitten käydään läpi vähän silleen noita perusjuttuja ja miten sitten toi H1 kaiken kaikkiaan meni. Meillä on vuosi sitten kerrottu meidän strategiasta ja meidän keskeisimmistä tavoitteista. Vitterin strategia vastaa asiakkaiden kysynnän murrokseen. Kilpailuosaajista ratkominen on Vitterin ydinliiketoimintaa. Viimeisen vuoden aikana voi sanoa, että enempi kisattu asiakkaista kuin tekijöistä. Ja se on ollut tälle vuodelle semmoinen poikkeus näihin kaikkiin edellisiin. Jos joku ihmettelee mun ääntä, kun se on vähän semmoinen kuin mörökölli, niin johtuu siitä, että on ollut 4 päivää vähän äänipainoksissa, mutta toivottavasti ei lopu kesken. Toimivaksi todistettu nopean kasvun resepti, eli yhtiö on kasvanut monta vuotta hyvin vauhdikkaasti ja ollaan edelleen tosi kasvuhakuisella strategialla. Eli näissä ei varsinaisesti muutoksia. Sitten jos katsoo sitä H1 tässä kun lähdettiin tähän H1:lle, niin täytyy sanoa, että siinä kohtaa oli kyllä semmoinen tilanne, että tiedettiin, että tämä H1 tulee olemaan äärimmäisen mielenkiintoinen, hyvin erilainen kuin aikaisempien vuosien H1. Ja me tunnistettiin jo silloin, että tässä on poikkeuksellisia haasteita edessä. Ensimmäinen oli projektien määrä vähentynyt viime vuodesta ja kilpailu kiristynyt. Tätä me seurattiin läpi se syksyn, että mitä käy toimialalla, mikä muuttuu. Nähtiin, että silloin viime syksyä kohti mentäessä tämmöinen trendi alkoi nousee, eli projektien määrä väheni ja toisaalta samaan aikaan saatavilla oleva työvoiman määrä kasvoi. Jopa ilman analyytikkotaustaa osasi arvata, että tuossa kohtaa kilpailu siirtyy myös vahvemmin siltä talentista niihin asiakkaisiin. Se oli tosi selkeänä meille siinä kohtaa. Kannattavuuden heikentyminen näkyi silloin viime vuoden puolella ja katsottiin, että nyt H1 tämä on semmoinen asia, mihin pitää myöskin ottaa kantaa ja panostaa. Tuo kannattavuus meidän toimialalla on saanut painetta muun muassa meidän osalta kasvupanostuksista, alan kustannusinflaatiosta ja hintakilpailusta. KV-panostukset on etupainotteisia, me ollaan tehty paljon KV-panostuksia ja kasvustrategiaan kuuluvia panostuksia tuossa viime vuoden aikana ja tämän vuoden aikana. Ja tavallaan se haaste näissä on se, että nämä on tyypillisesti etupainotteisia. Sitten taas toisaalta yksi haaste meillä oli, että Vitter on tuntematon toimija uusilla markkinoilla. Ja toki Suomessa edelleen myöskin monelle uusi nimi. Et historiaa nyt Vitter-nimellä on varmaan noin parisen vuotta tai vähän alle. No, tämä oli se lähtökohta, kun lähdettiin H1. Tunnistettiin, että tältä se maailma niin näyttää. Se, mitä me lähdettiin tekemään, oli panostukset myynnin ja kaupallisen tiimin kehittämiseen.
tämä oli selkeästi tavallaan semmoinen, että tämä kuuluu tehdä, tähän kuuluu panostaa ja johtuen nimenomaan siitä markkinaympäristön muutoksesta. Se oli meidän OKR numero 1 lähdettäessä kevääseen. Tuohon toiseen liittyen, eli nyt meidän organisaatio oli silloin viime vuoden loppupuolella muodossa, missä meillä oli vahva panostus nimenomaan siihen, että me pärjätään siinä osaajakisassa, ja se näkyy siinä organisaatiossa, että merkittävä osa ihmisistä työskenteli sen parissa, että miten me saadaan niin rekrytoitua ja kasvettua voimakkaammin ja onnistuttua siellä talenttipäässä. Ja tämä me tiedettiin, että jos se pullonkaula muuttuu, niin myöskin meidän pitää muuttua. Meidän kuuluu organisoitua siinä kohtaa uudestaan. Ja me lähdettiin tekemään sitä uudelleen organisoitumista kaikissa maissa. Eli yksi kerralla käytiin läpi meidän liiketoimintoja ja maita ja lähdettiin muokkaamaan sitä niin, että se organisaatio muotoutuu sen suurimman pullonkaulan ympärille. Historiallisesti se on ollut erittäin toimiva tapa kasvaa. Eli tunnistat se isoimman pullokaulan ja koitat saada koko jengi tekemään töitä sen eteen, että se ratkaistaan. Se toimii ihan tosi hienosti sulla talenttipula aikana ja toimii kyllä tosi hyvin myöskin siinä markkinassa, missä se pullonkaula on joku toinen. Mutta iso duuni, ei suinkaan mikään helppo prokkis. Muutosneuvottelut kolmosen eli kannattavuuden heikentymiseen johtuen. Me ollaan tehty muutosneuvotteluita, näitä on tehty eri maissa. Me ollaan arvioitu uudestaan meidän kasvupanostuksia kaikissa meidän bisneksissä ja fokusoitu sinne, missä markkinaa vetää parhaiten. Me julkaistiin myöskin näitä OKR:ssä tämä Iivo Niskasen rasvaprosentti, eli haluttiin tehostaa meidän liiketoimintaa ja fokusoida sitä paremmin, eli se oli meidän OKR 2 tähän vuoteen lähettäessä. KV-panostukset etupainotteisia rasittaa yhtiön tulosta, päätettiin tiukka fokus, että nopeammin kohti kannattavaa kasvua, OKR numero 3. Eli miten se meni hienosti muotoiltuna? Vastuullista kannattavaa kasvua vai miten me saatiin se siihen? Mä en kyllä muista ihan tarkkaan sanamuotoa. Joo, no mutta anyways, OKR 3, eli me haluttiin tehdä sitä orgaanista kasvua vastuullisesti ja fiksusti, ja se liittyy tuohon haasteeseen. Vitte tuntematon toimija, me ollaan tehty selkeä fokus markkinoinnissa ja viestinnässä, me kohdistetaan sitä strategian mukaisia asiakkuuksia, OKR numero 4. Eli oli tosi selkeänä, että mitkä ne haasteet siinä markkinalla on ja mitä kuuluu tehdä, ja saatiin kiitos hyvää palautetta myös analyytikolta, että harvemmin firmat julkaisee OKR, ja että tämä on tosi hienoa transparenttiutta yhtiön puolesta, ja todettiin, että näin kuuluu tehdä, että ekaksi kuuluu kertoa, mitä tehdään, ja sitten tehdään ne. Ja suuri osa näistä projekteista, mitä tässä keväällä on toteutettu, liittyy näihin aikaisempaan kerrottuihin strategisiin hankkeisiin. Miten se sitten meni, jos menee vähän eteenpäin? Eli no niin, Vittet kasvoi H1-aikana 36%. Täytyy sanoa, että siitä olen kyllä tosi ylpeä, että myöskin vaikeampana markkinatilanteena tosi isojen muutosten aikana onnistuttiin tuossa kasvussa niin, että se oli selkeästi markkinaa nopeampaa. Me odotettiin, että H1 tulee olemaan vaikea ja että kilpailu kiristyy ja kasvu on kiinni myynnin onnistumisesta, ja se oletus osui aivan oikein. Nämä oli keskeisesti ne asiat, mitkä kuvasivat sitä H1. Se kiristynyt markkinatilanne päätti osaajapulan alalla toistaiseksi, ja tästäkin puhuttiin silloin kevään aikana jossakin yhteydessä. Ja markkinalla oli tuossa kohtaa paljon osaajia vailla hommia, eli se saatavilla oleva työvoiman määrä kasvoi. Laji vaihtui, futiksesta mentiin kontaktilajiin jääkiekkoon ja pullokaula siirtyi myyntiin. Uusien sitten IT-projektien määrä lähti laskemaan maaliskuussa. Oli laskenut jo aikaisempaakin, mutta maaliskuussa oli selkeä semmoinen alaspäin menevä trendi. Tämä korostui erityisesti siellä yksityisellä sektorilla, joka aika paljon nopeammin reagoi kaikkiin markkinan muutoksiin kuin julkinen puoli. Ja se kävi toukokuussa alimmillaan, ja alimmillaan nimenomaan sitten se pandemia vuoden 2020, eli niillä samoilla tasoilla liikuttiin. Sitten niin se on vähän parantunut, mikä on hyvä juttu. Lähdettiin panostamaan niihin 4 strategiseen hankkeeseen, mitkä kuvasin, ja ideana, että varmistetaan yhtiön menestys siinä muuttuneessa ympäristössä. Eli jos se
kasvu syntyy myynnin onnistumisista ja halutaan olla kasvuyhtiö, niin meidän kuuluu nimenomaan rakentaa se organisaatio vastaamaan sitä muuttunutta markkinaa. Ja se tehtiin. Me tehtiin projekteja, jotka liittyivät näihin OKRiin. Niistä ehkä keskeisempiä oli 3. Twitterin kaikkien maiden uudelleen organisointi ja tarvittavat muutosneuvottelut siellä, missä se oli välttämätöntä tehdä muutosneuvottelun kautta. Tosi työläs prokkis, piti tehdä, tehtiin. Yksi kerrallaan me ollaan käyty läpi nämä markkinat ja bisnekset niin, että Suomi oli nyt viimeinen niistä ja nyt Suomi valmistui sitten eilen. Hyvä. Kasvupanostusten uudelleenarviointi, mitä mainittiin tuossa tiedotteessakin, ja fokus sinne, missä on parhaat odotukset. Eli silloin, kun sä oot niukassa markkinassa, niin siinä pitää olla tosi fiksu, että minne panostaa ja milloin panostaa. Ja siirretään nimenomaan panostuksia sinne, missä se virta on myötäisin. Ja näin tehtiin. Vahvistettiin tiimiä ja vahvistettiin meidän myyntijohtoa. Lauri Tillanen liittyi jengiin. Talouspuolta, eli meidän uusi CFO hyppäsi jengiin ja liiketoiminnan kehitystä, eli muun muassa Niina Uusiautti tuli siinä kohtaa mukaan ja nimenomaan rakennettiin sitä tiimiä, millä me lähdettiin rakentamaan tätä uutta organisaatiota. Tiedettiin, että nämä muutokset on todella vaikeita. Nämä on itse asiassa suurimpia organisaation muutoksia Twitterillä sitten näiden kaikkien yhtiöiden perustamiseen. Eli sen koko luokan tavallaan hanke me ollaan tässä vedetty läpi. Tiedettiin, että osa toimenpiteistä aiheuttaa sekä lisäkustannuksia. Meillä oli siitä stressiä sitä kustannuspuolesta keväällä ja lisäkustannukset ei kuulosta siinä kohtaa mukavalta. Ja sitten me tiedettiin, että nämä saattaa aiheuttaa harmitusta porukassa. No ne piti silti tehdä ja nyt merkittäviltä osin on maalissa. Suurinta päävaivaa aiheutti nimenomaan se kannattavuus ja sitä rasitti nämä toimenpiteet ja syksyllä me joudutaan sitten kirimään kiinni se miinus, mikä meillä oli tuossa keväällä syntyneistä. Ja sitten tehdään niin kuin hikihatussa töitä, että näin tapahtuu. Iloa toi semmoinen rautainen ammattimainen ote, millä jengi veti tuon ison muutoksen keväällä. Ja jos miettii sitä vaikka Q2:stakin tässä samalla, niin voi sanoa, että vaikka se oli tosi vaikeaa ja tiedettiin, että se on tosi vaikeaa, se Q2, että se kisa on kova silloin, niin äärimmäisen iloinen mä olen sitä työstä, mitä tämä tiimi on silloin tehnyt. Ja tyypillisestihän se menee niin, että Q1 rakennetaan Q2, Q2 rakennetaan Q3 ja niin edelleen. Eli sitten tavallaan tiedetään, että me parhaat hedelmät poimitaan sitten tässä viiveellä matkan varrella. Ja oma fiilis on kyllä tällä hetkellä tuon H1 jälkeen, että Twitter on vahvempi kuin koskaan aikaisempaa ja on niinku just siinä oikeassa moodissa niin, että se tulee ja sillä on kyvykkyys ja mahdollisuus pärjätä tässä uudessa markkinassa. Semmoinen se oli. Sitten keskeisimmät nostot vähän tälleen, että oli vähän liian pitkä selitys, niin en jaksanut lukea. Liikevaihto 34,5, EBITDA miinuksella 0,6 ja siinä on meille duunia sitten syksyä varten. Ollaan tehty kuitenkin niitä toimenpiteitä niin, että pitäisi pystyä kiriin toi kiinni. Markkinalla merkittävää epävarmuutta silloin kevään aikana, kysyntä tippui paljon, mutta taisteltiin vastaan ja kasvua 36%, siitä hatunnosto koko jengille. Kannattavuus aiheutti eniten päävaivaa, piti tehdä vaikeita päätöksiä ja ne tehtiin. Kaikkien maiden uudelleenorganisointi, josta toki se duuni jatkuu edelleen ja muutosneuvottelut siellä, missä niitä tarvitsee tehdä, niin tehtiin. Henkilöstön sitouttaminen, eli tuossa isot muutokset aiheuttaa epävarmuutta ja huolta. Ja on tosi tärkeää pitää hyvää huolta jengistä. Ja yksi keino, mitä yhtiö pystyy tekemään ja vaikuttaa tavallaan esimerkiksi henkilöstön sitoutumiseen, on osakesäästöohjelmat ja nekin me tehtiin. KV-panostusten uudelleenallokointi. Se on myös hauskaa hommaa käydä läpi, että missä sä näet, että se markkina vetää parhaiten ja missä näkyy suurimpia haasteita. Pistettiin lisää betsiä markkinoihin, jotka vetää hyvin. Suomi, Norja, Ruotsi esimerkkinä semmoisista, missä on ollut meidän mielestä hyvää tractionia ja Tanskan osalta taas sitten vähennettiin investointeja. Ruotsissa onnistumiset asiakastyössä ilahdutti. Meillä on eräs semmoinen musiikki-viihdepalveluasiakas siellä, jonka kanssa on tehty töitä ja
oltiin tosi iloisia myöskin tuossa keväällä, kun päästiin jatkamaan heidän kanssa aiemmin alkanutta urakkaa. Ja eräs autopuolen asiakkuus myöskin ilahdutti Ruotsissa. Ja tämmöiset yksittäiset tavallaan äärimmäisen kiinnostavat prokkikset, niin niillä on tapana tavallaan nostaa koko jengin spirittiä. Ja niitä me yhdessä junnettiin. Tässä sitten yksi, mitä me ollaan kanssa julkaistu tässä Bitter Insightsissa. Mun mielestä tämä on ihan tosi mielenkiintoista aina seurata, että mitä tapahtuu toimialalla. Tämä löytyy sitä netistä ja voi käydä ihan ilmoitteeksi tilaamassa sen sähköpostin, jos kiinnostaa seurata. Jos katsoo tuota vasenta puolta, nyt ehkä fokusta ekaksi sinne, niin siinä on seurattu projektikysyntää, eli kaikkia niitä projekteja, mitä me nähdään, että Suomessa markkinalla on, ja niiden trendiä eri kuukausina alkaen sieltä jostain koronan starttivaiheesta, kun alettiin sitä tekemään, haluttiin ymmärtää, mitä tapahtuu. Niin siinä näkee, että on ollut hyvin poikkeuksellinen vuosi, hyvin poikkeuksellinen H1, ja sitten kun peilaa tavallaan niitä meidän OKR:ia, niin aivan oikeat valintoja tehtiin. Vaikka oli vaikeita, niin oikeita valintoja. Nyt mielenkiinnolla seurataan, miten tämä seuraavina kuukausina myöskin kehittyy. Tuossa näkyy tuo pohjakosketus, mikä oli siellä toukokuun paikkeilla, ja sen jälkeen se on pikkasen palautunut, mutta edelleen täytyy sanoa, että seuraavat viikot ja kuukaudet näyttää sitten, miten tuo syksy tuosta lähtee liikkeelle. Norjassa lyhyempi seurantajakso, ei ole niin paljon kivannäköistä käppyrää, on lyhyempi väli siinä ja näkyy myös, että miten se on liikkunut. Ehkä ollaan huomattu, kun ollaan seurattu näitä eri markkinoita, että näissä on pikkasen eri vireinen trendi, eli nämä vähän vaihtelee, että milloin missäkin tapahtuu mitäkin. Mutta tuolta se näyttää. Ja sitten. Yes, kiitos Harri. Mä pureudun vähän tarkemmin lukuihin. Eli tosiaan liikevaihto kasvoi 36% ja oli 34,5 miljoonaa euroa. Tästä orgaaninen kasvu oli 7,2%. Materiaalit ja palvelut puolestaan oli 22,1 miljoonaa euroa. Materiaalipalveluiden nousua selittää käytännössä Nexec-yrityskauppa, jonka myötä alihankkijoiden määrä on kasvanut noin 70 henkilöllä. Puolestaan henkilöstökulut oli 10,6 miljoonaa. Niihin sisältyy 0,3 miljoonaa kertaluonteisia eriä, eli liittyy tehtävien päättymisiin, muutosneuvotteluihin ja rekrytointeihin. Muuten henkilöstökulujen kasvua selittää henkilöstömäärän kasvu asiantuntijarooleissa ja myös ei-laskutettavaa työtä tekevissä rooleissa. Sitten huomiona, että vertailukauden liiketoiminnan muihin kuluihin vaikuttaa listautumiseen liittyvät kulut noin 0,7 miljoonaa euroa. Ja tosiaan EBITDA-liiketulos oli miinus 0,6 miljoonaa euroa. Johtuu, mitä Harrikin kertoi tuossa, heikentyneestä asiakaskysynnästä ja sen myötä asiantuntijoita oli enemmän ilman asiakasprojektia. Mutta jos katsotaan kertaluonteista EBITAa, kertaluonteisella erillä oikaistua EBITAa, niin se oli miinus 0,3 miljoonaa euroa. Sitten voidaan käydä läpi tase ja rahavirta. Omavaraisuusaste 55,4%, erittäin hyvällä tasolla, niin kuin myöskin nettovelkaantumisaste miinus 44,4%. Oma pääoma oli 16,3 miljoonaa. Nousu johtuu pitkälti osakepääoman korotuksesta. Myyntisaamiset on kasvanut 11,1 miljoonaan, johtuu pitkälti toiminnan kasvusta. Ja lyhytaikainen vieraspääoma oli 13,1 miljoonaa ja myöskin johtuu toiminnan kasvusta pitkälti. Liiketoiminnan rahavirtaan vaikuttaa muun muassa Nexecin myyntisaatavan rahoituksen lopettaminen ja toki heikentynyt liiketoiminnan tulos. Kuitenkin kassan tilanne on hyvä ja rahat ja pankkisaamiset on noin 7,5 miljoonaa.
Sitten siirrytään tunnusluvut segmentteittäin. Ollaan tosiaan esitetty tästä Suomi ja kansainvälinen liiketoiminta ja miten kehittynyt viime vuoden tilanteeseen. Suomen liiketoiminta, ulkoinen liikevaihto on kasvanut noin 8 miljoonalla verrattuna edellisvuoteen. Asiantuntijoiden määrä on myös kasvanut 75 henkilöllä ja Suomen liiketoiminta on ollut kannattavaa, EBITDA 3,7%. Jos katsotaan muita maita, ulkoinen liikevaihto on noussut vajaalla miljoonalla verrattuna viime vuoden vastaavaan tilanteeseen ja asiantuntijoiden määrä on kasvanut noin 20 henkilöllä. EBITDA on ollut negatiivinen, mutta johtuu siitä, että kansainvälisesti ollaan voitu kasvuun uusille markkinoille, mikä on myöskin aiheuttanut EBITAn pienentymistä. Mutta mitä Harri tuossa aikaisemmin sanoi, ollaan tiedotettu monista toimenpiteistä, joilla kannattavuutta pyritään parantamaan. Muun muassa nämä muutosneuvottelut, organisaatiomuutos, panostetaan operatiiviseen tehokkuuteen ja myyntiin on laitettu merkittäviä panostuksia myös. Ja sitten Harrille seuraava. Joo, tuossa on ne meidän pitkäaikavälin taloudelliset tavoitteet ja näihin ei varsinaisesti ole tehty mitään muutoksia. Myöskin meidän ohjeistuksen osalta ei muutoksia, eli ollaan toistettu tässä meidän ohjeistusliikevaihdon arvioidaan kasvavan markkinaa selkeästi nopeammin ja EBITDA-liiketuloksen arvioidaan olevan positiivinen. Näistä erityisesti jos käy läpi, niin ykkösen osalta tuossa mainitsinkin tiedotteessa siitä, että suhteessa siihen markkinaan ollaan ihan hyvällä pohjalla ja EBITDA-osalta meillä jää parantamista ja duunia myöskin sitä syksyä varten, mutta me pidämme nämä samat. Jo vain. Tuossa on tämä meidän presentaatio-osuus, mutta sitten päästään vielä mielenkiintoisempaan osuuteen, kun paikalla olijat niin voi esittää kysymyksiä tuolta chat-toiminnon kautta ja siellä onkin jo ensimmäinen kysymys. Frans Mikael kysyy, millainen perusskenaario markkinakehityksestä teillä on odotuksissa loppu- ja ensi vuodelle? Kiitos. Mukava nähdä pitkästä aikaa. Vuosi sitten oikeastaan sanottiin, että tämä markkina on ollut helppo ennustaa vuosittain ja siellä on ollut aina ne samat ajurit. Nyt sitten viime syksynä sanottiin, että nyt nämä niin perusajurit on muuttunut ja se ennustaminen on mennyt vaikeammaksi. Sitten tavallaan jos sitä miettii sitä markkinaa, niin jos jätetään talvea, mikä on ollut, niin siellä on ollut silloin aika paljon näitä epävarmuustekijöitä. Esimerkkinä vaikka tämmöinen yksi sota Euroopassa, syksyllä lähettäessä tämmöinen pieni energiakriisi Euroopassa, inflaatio, koronnostot ja yllätys, meidän asiakkaat ja meidän alan yhtiöt ei myöskään ole immuuneja, vaikka ollaan ollut aika fleksiibeleitä eri markkinasuhdanteissa. Kyllä ne on vaikuttanut tähän toimialaan. Ja nyt sitten jos miettii tästä eteenpäin sitä, niin osahan noista on edelleen siellä markkinalla olemassa, eli varmasti siellä sitä epävarmuutta on, mutta osa voisin itse tälle niin kokea, että on muuttunut. Ei ole ehkä ihan saman näköinen epävarmuus, ainakaan itselläkö mitä mietti silloin aikaisempaa sitä, että mihin tämä inflaatio ja mihin nämä korot menee, mutta aika näyttää. On siellä vielä näitä epävarmuustekijöitä, mutta sitten taas toisaalta musta tuntuu, että me yhtiönä ollaan muokkauduttu aika paljon siihen nähden, että pärjätään, oli se suhdanne sitten mikä tahansa. Sitten mä otan tätä seuraavaa ja mä luen sen ääneen. Frans on nyt hyvin aktiivinen. Ihan kuin olisi ollut kysymykset. Joo, hyvä. Oletteko itse laskeneet valuutta oikaistua orgaanista liikevaihdon kehitystä? Haluatko Teemu vastata tähän? Ei kyllä varsinaisesti olla laskettu, mutta huomasin, että siellä oli kyllä Antti ja Frans Mikael ainakin aamun artikkelissaan sitä pohtinut. Niin muille tiedoksi, että tässä viitattaneen Inderesin analyytikon, Kyllä. jos kaikki ei
etunimituttuja. Yes. Asiantuntijamäärä laski Q2 kansainvälisissä liiketoiminnoissa 6 ja kasvu hidastui myös selkeästi Q2. Voisitteko avata vielä lisää KV-liiketoimintojen kehitystä Q2? Mehän silloin viime talvena todettiin, että meidän kannattaa seuraa Suomea omana ja muita maita omana, koska nämä muut maat ovat osittain vielä sen verran pieniä. Ja nyt jos sitä katsoo, niin nämä markkinat on siinä mielessä ollut kaikki siinä samassa epävarmuudessa, missä Suomessakin on eletty. Ja siellä on niin kuin Q2 tehty muun muassa näitä muutosneuvotteluita ja säästötoimia muun muassa Norjassa. Ja ehdottomasti tosiaan vaikuttaa muun muassa sinne asiantuntijamääriin ja nyt voi kyllä ihan todeta myöskin, että se kasvu tuossa markkinalla ei varmasti ole ollut maailman helpointa tuolla varsinkaan Q2. Se oli hyvin tiedossa, ei tullut mitenkään yllätyksenä, että se Q2 tulee olemaan vaikea kasvu osalta ja sitä se sitten oli. Oliko siinä vielä jatkokysymys? Voisitko avata vielä lisää? No sitten siellä on tullut myöskin paljon positiivisia juttuja, eli mun mielestä esimerkiksi nämä onnistumiset Ruotsissa, uudet asiakkuudet ja sitten tavallaan se Norjan organisaatio saaminen siihen moodiin, että se pärjää tuommoisessa uudessa tilanteessa, niin on ollut tosi positiivisia juttuja. Meillä on paljon odotuksia näille KV-markkinoille myöskin lähitulevaisuudessa. Ei siinä mitään. Leuka rintaa ja kohti syksyä. Mitä toimenpiteitä positiivinen kannattavuus Norjassa ja Ruotsissa Q1-24 vaatii? No se vaatii tuloksen parantamista ja käytännössä se pitää lähteä sitä OKR:ien kautta. Ne OKR on oikeastaan se, mistä löytyy ne ratkaisut näihin. Meidän pitää onnistua myynnissä, ykkös-OKR, meidän pitää pystyä laajentamaan asiakkuuksia, hankkimaan uusia asiakkuuksia tässä maissa ja sitä duunia tehdään ja siitä olemme iloisia, että se on lähtenyt hyvin liikkeelle. Siellä pitää pystyä ajamaan tehokkaasti sitä operaatiota huippu-urheilijan rasvaprosentilla. Eli se back office pitää olla hyvässä kunnossa suhteessa front officeen ja myöskin duunia tämän eteen on vähän niin kuin jo tehty. Pitää fokusoida orgaaniseen kasvuun niin, että se on kannattavaa. Eli miettii niitä kasvuinvestointeja silleen, että ei rasita sitä back officea niillä liikaa, vaan pitää sen järkevällä investointimallilla. Ja nämä mallit on myöskin implementoitu nyt näissä maissa ja niitä varmasti jatketaan syksyllä. Ja sitten toki ei haittaa, että on tosiaan tunnettuja näissä markkinoissa, että siitäkin olisi paljon hyötyä. Eli tehdään duunia silleen, että myöskin näillä markkinoilla Vitte tunnetaan. Näin. Kommentoitte positiivisemmin myynnin kehitystä ja odotuksista syksyyn, vaikka markkinatilanne näyttää kuitenkin pysyvän erittäin vaikeana. Mistä positiivisuus kumpuaa? Saanko mä vastata? Joo, ole hyvä. Joo, mä voin vastata, kun tuo ehkä myynnin tavalla uudistus ja se projekti on Suomessa kaikkein pisimmällä. Niin tuossa on oikeastaan kaksi asiaa, että vaikka markkinatilanne pysyy vaikeana, että siitä varmasti ollaan kaikki yhtä mieltä, että se vaan on tiukempi kuin esimerkiksi 2 vuotta tai vuosi sitten. Mutta ehkä siitä markkinalta semmoinen suurin epävarmuus on jo pikkusen siirtynyt poispäin ja nimenomaan sieltä asiakkaiden puolelta. Et se epävarmuus on oikeastaan semmoinen asia, mikä kaikista eniten vaikuttaa sit tällä alalla, että uskaltaako meidän asiakasyritykset esimerkiksi tehdä investointipäätöksiä tai tuotekehityspäätöksiä. Et sitten vaikka tavallaan rahahanat on tiukemmalla, mutta kuitenkin budjetit on löyty lukkoon ja niitä pystyy käyttämään niissä puitteissa, kun niistä on sovittu, niin se taas sitten meillä näkyy ehkä pikkusen helpotuksena verrattuna esimerkiksi viime talveen, jolloin sitä epävarmuutta oli tosi paljon ilmassa. Sitten taas mikä liittyy siihen myynnin uudistusprojektiin, niin on oikeastaan vaan se, että sen projektin myötä me odotetaan, että meillä tulee enemmän aktiviteetteja ja me teemme niitä aktiviteetteja laadukkaammin. Ja yleensä kun tehdään samoja asioita pikkusen enemmän ja pikkusen paremmalla prosentilla, niin sen pitäisi myöskin tuoda sitten parempia tuloksia aikaan. Mulla oikeastaan ehkä jäänyt mieleen siitä, kun miettii sitä syksyä, niin ne asiakaskohtaamiset, mitä tässä on ollut. Eli nyt kun on palattu lomilta ja käyty kysymässä myöskin asiakkaalta, että miten heidän kesä meni ja miltä syksy näyttää,
niin se näyttäytyy silleen, että on selkeästi toimialoja, missä menee hyvin ja se kysyntä on vahvaa ja business on vahvaa ja sitten on toimialoja, joissa ei mene niin hyvin. Ja se tavallaan ero vaikka aikaisempiin kausiin on siinä, että nyt me tiedetään, missä menee hyvin ja missä ei mene hyvin. Ja ne asiakkaat tietää ja se tavallaan luo heille turvallisuutta ja uskoa siihen tulevaisuuteen. Ja tämä yhdistettynä tavallaan siihen, että me osataan tehdä paremmin myyntiä ja fokusoida meidän ajankäyttöä, niin näistä asioista syntyy luottoa ja sitä positiivisuutta, mitä Frans kysyt. Se oli ehkä itselle semmoinen, mitä mä mietin, että on ollut tavallaan ero vaikka aikaisempiin kausiin. Sitten täällä saattaisi olla meidän Saaralle kyssäri. Eli kuinka suuri osuus suurin piirtein 0,9 meurin vuosittaista kustannussäästöistä oli jo sisällä Q2 ja voisitteko kommentoida niiden ajoitusta tarkemmin? Joo, eli jos tämä viittaa Norjan ja Newthings Companyn säästöihin, ne pitkälti näkyy H2 aikana, eli siellä on ollut tiettyjä toimenpiteitä vielä kesken ja ne tulee näkymään syksyn aikana. Toki meillä on myöskin Suomen osalta säästöt, jotka on... Mä itse asiassa mietin, että tuo 0,9 kuulosti sen verran tutulta, että viittaisiko ne itse asiassa tähän niin kuin Suomen, niin se on 0,7 muutosneuvotteluihin ja kustannussäästöohjelmaan, niin nehän ei pääsääntöisesti näy ollenkaan Q2, koska nämä muutosneuvottelut ja tämä prosessi on käyty tässä heti elokuun alkuun ja oikeastaan ne kustannussäästöt alkaa sitten tulemaan niin tästä hetkestä eteenpäin. Joo, eli se oli 0,7, mikä liittyy Norjaan ja Newthings Companyin, eli meillä on kaksi vähän erityyppistä säästötoimenpidettä. Ollaan tullut aktiivisia. Joo. Sitten seuraava. Sano muuten Kirta Frans, jos ei se vastannut siihen kysymykseen, niin jatkokysymys sinne. Jaakko kysyy, oletteko olleet tähän asti tyytyväisiä Nexekin kehitykseen? Haluatko vastata? Voitaanko minä? No vasta se vaikka ensin tällä kertaa. Mä voin komppaa sitten, jos tulee muutama ajatuksia mieleen. Joo, pääsääntöisesti ollaan tyytyväisiä kyllä Nexekin kehitykseen ja Nexek tekee tosi hyvää duunia. Jos miettii sitä, kun me lähdettiin tähän H1, niin me oltiin kyllä Nexekin osalta kanssa siinä moodissa, että tänä vuonna halutaan kasvaa paljon ja täytyy sanoa, että ei ole ollut kyllä helpoin vuosi sen kasvun näkökulmasta myöskään Nexekille, mutta jengi on tehnyt tosi hyvää duunia, me ollaan opittu tunteen toisen, me tehdään enemmän yhteistyötä nykyään ja toki tämä projekti, tiedätkö, kun kaksi ihan eri organisaatiota menee kimppaan ja kihloihin ja naimisiin, niin siinä on niin kuin duunia kyllä myöskin koko loppuvuodelle meillä edessä. Sä voit lisää, jos sulla tulee jotain tästä, niin voit tässä olla. Joo. Hyvä. Osa mainitsemastasi kulusäästöihin liittyvästä harmituksesta on näkynyt yhtiöön liittyvissä keskusteluissa ja mediassa. Jälkiviisaana toteutettiinko säästötoimenpiteitä etenkin alihankintaverkoston suuntaan järkevästi ja Witterin maineen kannalta pitkäjänteisesti, kysyy Frans. Otaks mä tämän? Joo. Eli nyt tiedän mihin viittaat ja me tehtiin siis tämä hinnan muutos siellä Witter Partners puolella tuossa viime viikolla. Ja jos miettii, niin tuossa tilanteessa, kun me käytiin läpi koko sitä Suomea ja käytännössä jokaisessa yhtiössä lähdettiin uudestaan organisoimaan sitä tekemistä. Meillä oli muutosneuvottelut, joiden lopputuloksena 6 ihmisellä loppuu hommat ja 30 henkeä on tämän lomautuksen alla. Ja olisi ollut täysin outoa ja omituista, että me oltaisiin niinku jotenkin suojeltu erityisesti sit alihankkijoita siinä tilanteessa omien henkilökunnan kustannuksella, vaan kyllä siinä oli niinku paradoksaalinen tilanne, että me joudutaan joka tapauksessa tekemään tosi vaikeita päätöksiä ja kyse oli siitä, että tehdäänkö niitä tasapuolisesti vai ei ja mikä on tasapuolista. Nyt vaihtoehto, miten moni yhtiö tekee tämmöisessä tilanteessa näitä toimenpiteitä on se, että ne niin korvaa ne alihankkijat omilla tekijöillä. Jos sulla on jengiä penkillä, niin yksi kerrallaan sä roteettaat sieltä alihankkijat pois ja sitten sä roteettaat omat tilalle. Mutta tämä on semmoinen, mitä me ei haluttu tehdä. Et meidän silmissä kumppanit ja alihankkijat on meille
yhtä lailla ihan tosi tärkeitä niin kuin ne omat työntekijätkin, ja me nähdään se niin kuin tasa-arvoisena, jolloin se vaihtoehto oli siinä, että meidän pitäisi pystyä kohdistamaan sinne niitä kustannussäästöjä samalla tavalla kuin me kohdistetaan niitä muillekin. Ja meidän johtava ja kantava ajatus siinä oli se, että kaikkien duuni ja kaikkien projektit jatkuisi. Se, mistä jälkeenpäin voisi miettiä, että onnistuttiinko täydellisesti jotain kommunikoinnissa. Ja joskus me ollaan ehkä vähän lappilaisia siinä meidän viestinnässä, että siinä mielessä oltaisiin voitu paremmin yrittää välittää tuo ajatus, mikä siinä oli taustalla, mikä oli tosi hyvä ajatus. Siitä muutama ihminen loukkaantui ja harmistui, ja siitä tuli paljon keskustelua, mutta käytännössä täytyy tässä kohtaa sanoa, että se projekti on kyllä itse asiassa mennyt aika hyvin. Et melkein jokaisen kanssa on ollut niin kuin hyvät keskustelut, ollaan pystytty sopimaan jatkoista, ja tosi hyvin jengi on ymmärtänyt, että tämmöisessä tilanteessa nämä on vaikeita päätöksiä, ja sitten kun niitä tehdään tavallaan yhdessä ja pyritään ottaa kaikki huomioon, niin kyllä jengi on ymmärtänyt sen tosi hyvin. Et ei ole kovin moni ihminen ollut kuitenkaan siinä semmoisia, joiden kanssa se sopiminen olisi ollut erityisen hankalaa tai mahdotonta. Sitten oliko se pitkäjänteisesti tehty, niin kyllä me koetaan, että se oli pitkäjänteisesti tehty. Että jos se vaihtoehto oli, että sillä päättyy kokonaan niitä sopimuksia, niin mieluummin me haluttiin nähdä, että me haluttaisiin niin jatkaa kaikkien kanssa hommia, jos se vaan mitenkään mahdollista. Toivottavasti Frans vastasi kysymykseen. Mä luulen, että tuo kysymys sitten saattaa Inderes TV:ssä olla myös uudestaan edessä. Onko nykyinen organisaation rakenne sellainen, millä mennään myös lähitulevaisuudessa, vai onko Witteriltä tulossa myös uusia avauksia lähitulevaisuudessa? Kysy Eka. Morjes Eka. Toi oli aika iso prokkis, että kun käytiin kaikki bisnekset ja kaikki maat läpi ja rakennettiin se uusi malli, me oltiin aika tosiaan niin kuin moodissa, missä suuri osa panostuksista ja henkilötyöajasta kohdistui sinne osa- ja kisan voittamiseen. Ja kun me saatiin käännettyä se toisinpäin, niin kyllä se otti hetken aikaa. Ja mä toivoisin, että me pystyttäisiin tuolla mallilla kyllä ajamaan jonkun aikaa tästä eteenpäin, mutta sitten samaan aikaan kyllä täytyy todeta, että tämä on ollut kyllä semmoinen muutosprosessi sieltä vuodesta 2016 alkaen, että aina kun joku on muuttunut markkinassa tai jos ollaan kasvettu tosi nopeasti, niin sitten nämä kaikki organisaation rakenteet ja operointimallit olemaan käyttötavaraa ja niitä kuuluukin uudestaan miettiä sitten aina muutoskohdassa. Et siinä mielessä toivotaan, että tällä päästäisiin niin tosi paljon pidemmälle ja tulevaisuudessa eteenpäin, mutta yhtä lailla siinä kuuluu myöskin arvioida, että onko jotain muuttunut siihen tilanteeseen, kun se on rakennettu. Sitten sun kysymys varsinaisesti liittyy noihin uusiin avauksiin, onko niitä tulee lähitulevaisuudessa. Me ei varsinaisesti olla mitenkään muutettu meidän strategiaa, vaan ollaan tosi vahvasti sillä kasvustrategialla, jolloin me arvioidaan noita. Me katsotaan, että missä kohtaa kannattaa tehdä mitäkin panostuksia, mutta kyllä me edelleen tosi aktiivisesti katsotaan uusia avauksia ja lähtöjä. Ei ole mikään muuttunut sen osalta. Toisella jalalla pitää painaa kaasua ja toisella pitää painaa jarrua. Ja sitten pitäisi pystyä mutkat menee sille oikein. Kiitos Eka. Frans Mikael, tavoittelette myös jatkossa vahvaa kasvua. Miten helppoa muutos säästötoimenpidemoodista jälleen erittäin vahvaan kasvumoodiin on mielestäni lähivuosina? Taas siihen, kun mulla loppuu ääni. Joo. Se kasvuhakuisuus on semmoinen asia, että se ei varmasti ole niin mihinkään kadonnut. Että oikeastaan niin kuin, mitä esimerkiksi Suomen organisaation muutoksella haetaan on nimenomaan, että miten me pystytään ehkä kustannustehokkaammin myöskin skaalaamaan meidän liiketoimintaa tulevaisuudessa, erityisesti tämmöisessä niin kuin markkinatilanteessa, missä se pullonkaula ei enää ole siellä asiantuntijapuolella, vaan nimenomaan siellä asiakaspäädyssä. Ja toki se niin kuin uusi organisaatiomalli ja operointimalli on suunniteltu myöskin sen kantilta tulevaisuus mielessä, että miten esimerkiksi skaalataan myynnin resursseja, miten skaalataan myöskin tarvittaessa niitä niin kuin rekrytointi- ja asiantuntijapuolen resursseja tulevaisuudessa ja miten me pidetään huoli siitä, että meidän niin kuin toimivat hyvät konseptit sinne asiantuntijapuolelle voi hyvin ja kasvaa tulevaisuudessa. Miten me pystytään myöskin keksimään niitä
mahdollisesti lisää ja tuomaan uusia konsepteja mukaan sitä uutta organisaatiota. Niin aika monet toimenpiteet on myös tähdännyt siihen, että tehdään järkevämmin asioita, että ei pelkästään niin kuin säästönäkökulmasta toki se huomioiden myös, mutta mä näen ainakin, että uusi organisaatio myös tukee kasvutavoitteita. Siinä on just se sama tasapaino kaasu ja jarru osalta, että samaan aikaan tehdään investointeja. Varmaan yksi iso investointi on ollut muun muassa tämä kaupallisen ryhmän panostukset, jolloin se on toimenpide, millä pyritään nimenomaan vahvaa kasvua. Et ei siinä siis sille, että jos se kasvu syntyy myynnin onnistumisista, niin eikö me nyt just panosteta siihen kasvuun? Et nimenomaan nämä panostukset ja investoinnit, niin sitä haemme takaa, jolloin ei koeta, että varsinaisesti nämä on niinku mitenkään vastapuolisia muodeja, vaan edelleen panostetaan niihin asioihin, mitä ollaan kerrottu panostetaan. Seuraavaksi Frans kysyy, kommentoisitteko vielä, miten muutos uudesta Suomen maaorganisaatiosta on otettu vastaan henkilöstössä? No niin, minäpäs kommentoin. Vaihtelevasti. Toki täytyy muistaa, että tässä ei puhuta pelkästään niin kaavioista slaideilla, vaan puhutaan niin ihmisistä ja miten ihmiset työskentelee keskenään, miten tiimit vaihtuu, miten osan työsuhteita ollaan jouduttu päättämään myöskin. Tämä on ollut niin osittain raskas prosessi ja tosi hankala kaikille, ketkä siinä on ollut osallisena. Mutta that being said, kyllä myöskin sellaista palautetta on tullut, että tämä on erittäin järkevä juttu. Tämä tulee vahvistaa meitä tulevaisuudessa ja me tullaan tästä niin kuin vahvempana myöskin ulos ja asioita tehdään järkevämmin ja pistetään fokusta just oikeaan paikkaan. Että toki niin kuin tunnelmat on vielä kaksijakoiset, mutta uskon, että tämä oli sellainen muutos, mikä vaan niin oli tarpeellista tehdä ja oli myöskin järkevää tehdä ja oikeastaan tästä päivästä ja huomisesta eteenpäin se sitten niin kuin arki oikeasti lähtee käyntiin sillä uudella organisaatiolla. Niin Frans, sun on hyvä huomata, että tässä on 24 tuntia aikaa siihen, kun ollaan kerrottu tämän muutosneuvottelun päättymisestä ja arki uudessa alkaa tänään. Eka kysyy, kasvu ja kannattavuus ovat usein ristiriidassa keskenään, kun kasvuinvestoinnit syövät kannattavuutta. Kumpi on Vitterille tällä hetkellä tärkeämpää vai uskotaanko, että molemmat onnistuvat jatkossa samanaikaisesti? Vastaus on tosi selkeä, että uskotaan, että kannattavaa kasvua pystytään tekemään ja siihen me rakennetaan anyway sitä yhtiötä. Kyllä mä ymmärrän, että siinä on joskus dilemmaa, kun tekisi mieli kasvaa vähän nopeammin ja investoida nopeammin. Mutta tässä pitää olla silleen niin kuin järkipäässä ja pitää miettiä niiden kasvuinvestointien osalta myöskin niiden ajoitusta. Kannattaa panostaa paljon silloin, kun se markkina on tosi suotuisa ja vetää ja silloin, kun ei ole, niin kannattaa olla järkipäässä. Ja tähän me pyritään myöskin täällä. Johannes sanoi, että moro Harri ja koko Vitterin porukka. Ottamatta kantaa nykyisen osakkeen arvostukseen ja aikaa puolikas semmoista kannanottoa en teitä utele, niin voisiko Vitter tulevaisuudessa käyttää omien osakkeiden ostoja eräänlaisena investointina, mikäli yhtiön johto näkee osakkeen olevan väärin hinnoiteltu tai kenties voitonjakon muotona omistajille, jos esim. annetaan markkinalta ei löydetä houkuttelevia kohteita. Tämä on siis hypoteettinen tilanne suluissa, ihan miten asian haluakaan muotoilla. Oletko sä? Joo, tämä oli semmoinen kysymys, mistä Saaran kanssa parhailtiin, että saattaa tulla. Mutta siis vastaus varmaan kysymykseen on, että omien osakkeiden ostaminen on semmoinen asia, mistä yhtiökokous voi päättää ja halutessaan antaa valtuutuksia yhtiön hallitukselle. Ja on tiettyjä syitä, minkä vuoksi omia osakkeita pystyy hankkimaan ja meidänkin syyt on lueteltu siellä tiedotteessa ja tosiaan meillä on tämmöinen omien osakkeiden hankintaohjelma päällä ja siinä oli muistaakseni puitteet, että se on vuoden loppuun asti voimassa ja oliko se, en nyt muista kappalemäärää, mutta sieltä tiedotteesta ne tavallaan speksit löytyy ja sillä mennään kunnes toisin päätetään tai rajat tulee vastaan. No niin Johannes, nyt sait tuommoisen kokeneen ja Marrilla marinoidun CFO-vastaus ja toivottavasti se tyydytti sinua. Jaakko kysyy, miltä M&A-markkina näyttää?
Tässä itse asiassa voisi sanoa, että nuo edelliset kysyjät saattaisi olla parempia vastaajia, kun ne noin työkseen analysoi markkinaa. Mutta se, miltä se mun silmissä näyttää, on siis, että keissejä kyllä tulee suhteellisen aktiivisesti, mutta aika hitaasti ne menee maaliin. Et on paljon prokkiksia, mitkä on alkanut jopa 21 vuonna, 22 vuonna, ja ei olla, niin kuin, että osa niistä ei ole selkeästikään mennyt maaliin, eli siellä on ollut jotain syitä, esimerkiksi näihin arvostuksiin ja niiden muutoksiin liittyen kenties, jotka on vaikeuttanut sitä. Mutta kyllä niitä keissejä siellä on. Jos tavallaan niin haluaisi mennä full throttle tuolla M&A-markkinassa, niin varmaan monella se on tosi hyvä mahdollisuus. Mielenkiintoista nähdä syksyn osalta, mitä se kehittyy ja mitä tuleeko jotain isompia muutoksia. Tämähän on toki ihan niin kuin pohdintaa omalta osaltani, mutta täytyy sanoa, että se oma fiilis on ollut nimenomaan, että vaikka sitä kyllä tapahtuu, niin on sielläkin ollut semmoisia sitä niin kuin hitautta. Ei ehkä niin paljon kuin asuntokaupassa, mutta silti. Ei se mitään pöljempää ole. Siis tavallaan niin kuin näyttää se silleen, että se on olemassa siellä ja siellä tapahtuu asioita. Siinä on, Jaakko, tiedätkö, toistaiseksi viimeinen kysymys. Nyt saa vielä paukutella menemään, jos tulee mieleen jotain. Joo, nyt olisi tilaisuus. Vaikuttaa siltä, että tuo kysymysten vuo alkaa tyrehtyä ja toki eihän me mihinkään täältä kadota, että niin siellä, okei, Saku toteaa tsemppiä loppuvuodelle, rock. Kiitos. Kiitos. Syvä kiitos ja mä uskon, että me otetaan tämä niin kuin voimakkaasti sydämeemme. Meillä niin vielä niin Inderes TV:hen Frans Mikael toteaa, että säästää vielä muutaman kysymyksen, josta sitten saadaan niin kuin piakkoin nähdä videotakin, mutta meidät kyllä tavoittaa tuolta niin internetistä, että ir@vitter.com osoitteeseen voi vielä laittaa kysymyksiä ja Inderesin foorumillahan Harri on hyvin aktiivisesti päivystänyt. Jahka Silentti loppuu huomenna. Niin, Joo. huomenna. Joo. Tänään ei saa vielä päivystää. Huomenna sitten saa sielläkin päivystää. Jo vain. Kiitos kaikista tsempeistä myöskin mun puolesta ja tiedätkö, on ilo saada Saara mukaan tänne ja kiitos Teemulle. Kiitos. Kiitos kaikille. Vedetään tämä tässä yhteen. Kiitoksia. Nähdään taas.